Pirkko, vakna. Operation har gått bra. Är det allvarligt? Asså. Åh fan. Ska jag komma genast då? Niin, tieto siitä, kun Pirkko sai tuon aivoinfarktin, aivohalvauksen, niin kyllähän se pysäytti aika lailla. Tänään on joulukuun 7. päivä ja mulla on tullut tasaan 1 kuukausi ohitusleikkauksesta Uumajassa. Leikkaus sinällään meni oikein hyvin, mutta seuraavana yönä sitten sain stroken, eli aivoveritulpan, joka halvaannutti minut. Vielä semmosia tuntemuksia tästä olosta, että se ensimmäinen oli, että on semmoinen räsynukke, jolla on pää. Ja kaikki muut osat heiluu miten sattuu. Voi voi. Niin. Tuntuu, että alkaa kohta mennä pieleen. Ei, älä nyt. Kipu on kamala. Se on se kipu semmonen, joo. Joo. Nyt pitää yrittää tehtyä. No eihän se ole. Niin. Viissipä sitä on tässä, kun on kaikkia vaivoja läpi käynyt, niin tullut tämmöiseksi lujaa eemeliksi. Lujaa eemeliksi. Niin. Näin se on. Äiti on oikein sutkeassa kunnossa nyt. No, Monikamala pääsärky. onko? On. Ihan hirveä. Me oksensin äsken just. Minä haluaisin nostaa tämänkään tähän. Mutta meidän jaksa. Aivohalvauksen takia nyt on kaikki liikkeet niin kuin vähän semmoisia epämääräisiä. Ja Pirkko tietenkin tykkää maalaamisesta ja käsitöistä, niin toivoisi tietenkin, että hänestä vielä tulisi edes semmonen, että pystyisi maalauspensseliä pitämään kädessä ja tekemään tauluja. Saan nähdä sitten, että pitää vasemmalla kädellä yrittää, kun se on kuitenkin nyt vahvempi. Että sillä pystyy sitten saamaan jotakin aikaa. Tällä hetkellä niin oikea puoli on vielä aika heikko. Vasen on kohtuullisen hyvä, että kättä voi liikutella ja nostaa. Ja samoin vasen jalkakin tulee tuolla perässä. Ääni ei ole vielä palautunut takaisin, enkä osaa sanoa kaikkia kirjaimia ihan oikein, mutta puheen kuitenkin ymmärtää. Ja se on hyvä. Sitten on myös iloinen siitä, että kasvot ei vääntynyt halvauksessa. Ja ne säilyvät kuitenkin ihan niin kuin entisessä pallinaaman muodossa. Tiekas. Tuo. Kuka päällä? On vielä. Onko? Kaikkea on. Pahoinvointia ja päänsärkyä. Niin ja arvaapa mitä me on tehnyt tänne. No, minussa on tullut semmoinen elävä kattokruunu. Että minä en ollut
Meillä on ennen ollut aina vain niin käsityö ja kuvikseen opettaja, niin nyt minusta on tullut kattokruunu. No. Kun tuolla nostolaitteella vetää ylös. Niin. Niin. No vasemmassa on ollut aika hyvä. Miten oikein? No, en tiedä. Pitää katsoa. No nostapa. Takaa. Nouseeko? Eipä oikein mene. On niin raskas. Raskas on. Joo. No. Voit turutus vielä. On ne vähän niin kuin nakkimakkarat. On. Kyllä ne on ihan nakittuja. Voittaa toisia. No. Tämmöisiä. Kuitenkin. Joo. No Esakin on muuttunut paljon kyllä minun sairaaloteni myötä. Ennen oli 2 palloa paljon tärkeämpiä, nimittäin jalkapallo ja golfpallo, joka oli aivan kuin uskonto melkein. Mutta nyt näyttää siltä, että olen päässyt lista ykköseksi. Ja hänestä on tullut syster Esa, joka hoitaa minua erittäin hyvin. Ei näitä tarvinnut niin kauheasti. No minusta niin paljon vähän. No ei. Riittäisi 2 pallinaamaan nämä. Niinkö? Joo. Onko sulta pesty tukkaa pitkä aikaa? On. Viimeksi mä kävin suihkussa. Olen pitänyt päiväkirjaa ensimmäisestä päivästä lähtien ja kyllä sinne niin jalkoihin on tullut voimaa jo kovasti lisää. Mutta paljon on, pitkä tie on edessä vielä. Nyt pitää lähteä taas katsoa, että mitä on tapahtunut. Kirjoittaa tämän loppuun asti nyt sitten, mitä eilen oli. Me on niin paljon optimisti kuitenkin, että vaikka tilanne on erittäin vakava, niin kyllähän me sitten vielä se vielä jaloille nostetaan. Että niin kauan me kuljen tätä Kaaliksin väliä, vaikka pitäisi kulkea vuosia. Niin, tässä toivon, että Pirkka pääsisi kotiinkin tässä vielä käymään jouluksi. Tavoitteena on tietenkin, että se voisi olla vaikka 1 päivän. Mulla on tietenkin ikävä kaikkia ja Akselia aivan kauheasti. Ja Essaa ja sinua. Ei sen puoleen, mutta Akselia olisi kiva nähdä. Man drar ut lite grann till ja. Och så vrider du den lite dit. Ja. Det var allt här. Ja. Ja. Orkar du där? Ja, det var bara... Sen svänger du dit. Ja, se går bra. Ja, ännu. Bra. No, Axel. Joo. Axel menee pois sitten naamalta. No niin, tervetuloa kotiin jo. Kiitos. Voi et. Mä käyn suihkussa aamulla, mutta tukka on vaan semmoinen lättä. Pitää saada tähän vähän huomiseksi, niin noita pipaanjottia. Ei, täältä tulee. Ei. Onko tullut äsken? Ole. Hyvä Akseli, pikkuinen poika. Tää otasi. Onnellinen, kun mamma tuli kotiin ja Johan. Täältä laitetaan päältä näin. Nauratti. No, ei. On se tuntunut ihan kivalta, mutta alkoi loppuajassa tuntua vähän väsyttävältä. Tulee liikaa näitä vaikutteita niin kuin silmille ja korville, että televisioa ei kestä katsoa eikä voi lukea. Että täytyy olla hyvin tämmöisessä puolihämärässä
edellä suunnilleen kynttilän valossa ja rauhallisesti. Mutta muuten on ollut ihan kiva. Tiedän, että minusta on paljon töitä kotona. Että sairaalassa on ihmiset sitä varten ympäri vuorokauden, niin niitä voi ihan rauhassa häiritä. Kotona on vähän semmoista, että yrittää niin kuin vähän olla iisimmästi. Pitkän tauon jälkeen kokeile maalaamista. Tässä on tämmönen yksisilmäinen ja yksikätinen maalarin planttu töissä. En tiedä mitä tulee, mutta kivaa nähdä. Tää kokeilla. Nyt pitäisi saada tätä vähän minua lähemmäksi. Pukkaapa vielä. Näkisin vähänkään missä mulla on niitä kostutettuja kohtia. Katsotaan. Voi tulla jotain tai sitten ei. Siinä se. Ja mitäkö tämä on sitten? Tyylistä ei ole tietoakaan. Olisiko jotain abstraktia, ekspressionismia tai jotakin muuta hienoa. Pannaan tänne laitaan. Täällä on. Siinä on sitten P ja P. Olkaa hyvät.